Moikka. Pärjääkö sähköauton kanssa tuolla pelkällä hidaslatauksella? Semmosista aiheista vähän mietteitä voisin kertoa. Mulla on tässä autona tää ID3 ja tässä on toi 58 kilowatin akusto. Ja tosiaan, niin jos tätä nyt lähtee tuolla hidaslatauksella tyhjästä täyteen lataamaan, niin siinä menee aika monta tuntia, että tosiaan lataa. Mä kaivan tän kaapelin täältä, jos vaan suinkin saan. Mäpäs laitan tän kameran tohon sivuun siksi aikaa. Niin tosiaan tää hidaslatauskaapeli, niin tällä pystyy tommosesta tavallisesta pistorasiasta lataamaan tätä sähköautoa maksimissaan 2 kilowatin teholla, tai tää niinku rajoittaa automaattisesti sen tehon 2 kilowattiin tunnissa. Ja siitä nyt voi sitten laskea, että kuinka monta tuntia se ottaa, jos 58 kilowattia pitää ladata sitä akkua. Vitsi, tää on tämmöstä johtojen kanssa puljaamista välillä. Tän takia mä tykkään tosta kiinteestä latausasemasta, kun tää on muuten ihan mahdotonta touhua, jos pitää näitä irtojohtojen kanssa leikkiä. Niin tosiaan, mulla on nyt tässä on nyt tää hidaslatauskaapeli. Pistetäänpä tuo kiinni. Tässä on niinku tämmönen normipistorasia tässä päässä, ja tässä välissä on tuommoinen mokkula ja sitten tämä pää menee, tää type 2 pää menee tuohon autoon kiinni. Niin nyt jos mä haluan lähteä lataamaan tällä, niin mä pistän sen tonne noin sähkökaappiin kiinni, ja ton johon voi vaikka laittaa ihan siististi tänne. Täällä on tämmönen kolo, että tän saa. Täällä on tommonen kolo, että tän saa vaikka tän sähkökaapin ovenkin kiinni, ja nyt tosiaan tuohon mokkulaan syttyy valo. Ja sitten mä haluan ottaa tän. Haluan ottaa tän type 2 pään tästä ja sitten ai niin, avataanpas ensin noi auton ovet. Tuo latausluukku ei muuten avaudu, jos auton ovet on kiinni. Noin. Avataan latausluukku ja tökätään nyt tää. Näin. Ja näin. Nyt syttyi vihreä valo ja se lataa. Lataan tuota virtaa tosta ihan tavallisesta pistorasiasta tähän autoon. Mennäänpäs nyt katsomaan, että mitä tää auto sanoo, että kuinka kauan tässä lataamisessa menee. Jos asetetaan nyt tää latausraja meillä, niin tuonne ihan 100% asti, ja huomatkaa, että mulla on tosiaan 46% jo akkua tässä, että ei lähetä edes tyhjästä täyteen, vaan noin niinku puolikas akullinen pitäisi saada. Nyt tää auto laskee, että tää lataus olisi valmis lauantaina 15.52. Ja nyt on tosiaan perjantai-ilta 7 tulee kohta kello, että nyt mun pitäisi nyt sitten odotella tonne huomiseen iltapäivään asti, että jos mä haluaisin ladata tällä keinoin tämän akun täyteen niin kuin 46% 100%. Ja sen nyt sitten ymmärtää, että se niin kuin
menee aika hankalaksi tämä sähköautoilu, jos se yksi yö ei riitä edes puolikkaan akun lataamiseen. Niin sen takia melkein väittäisin, että tuommoinen niin kuin vähän tehokkaampi latausasema, niin se ei nyt ei ole ehkä ihan välttämätön, mutta kyllä mä vahvasti suosittelen, että se helpottaa elämää todella paljon. Koska vaikka se päivittäinen ajosuorite, niin vaikka sä saisit sen päivittäisen ajosuoritteen verran ladattua tuota akkua tuolla hidaslatauksella, niin sitten kuitenkin, jos välillä tulee jotain yllättäviä tilanteita, että sun pitäisi saada ladattua akkuun vähän enemmän, että lähtee huomenna vaikka, tai lähtee seuraavana päivänä johonkin reissuun tai näin, niin sitten sitten se onkin vähän vaikeampi homma, jos on noin hidasta toi lataaminen kotona. No tietysti voisit mennä pikalaturille ja näin, mutta mun oma kokemus on se, että aina kannattaa lähteä täydellä akullisella, jos lähtee pitempään reissuun. Että on se niinku helpompi, että ei tarvi heti olla pysähtymässä laturille. Niin ja tuohan näyttää tosiaan tää ratin takainen mittaristo, niin tossa näkyy, että latautuu vielä 21 tuntia. Että tosiaan se melkein vuorokauden ottaa tuo reilu puolen akullisenkin lataaminen tuolla hidaslatauksella, että tämä ei ole mitään hätäisen hommaa. Hätäisen hommaa ei ole, mutta kyllä tämä on mahdollista. Mahdollista on tosiaan, että ei siinä. Ja mäkin olen monesti tällä hidaslatauskaapelilla, niin on ladannut just kun on ollut reissussa jossakin, missä on ollut sitten siellä kohteessa, on ollut niin kuin sähköä tarjolla, niin on sitten pistänyt sen vaikka viikonloppuun vierailuajaksi ton latautumaan, niin sitä ihan hyvin siinä parissa vuorokaudessa sitten ehtii latailla. Latailla tää ID3kin ton akkuunsa täyteen, että se kyllä toimii sillä ihan hyvin. Hyvin, mutta vaatii niin kuin tosiaan suunnittelua ja ennakointia, jos meinaa tällä hidaslatauksella pelkästään pärjätä, että näin. Mutta on tämä mahdollista tosiaan olla ostamatta mitään latausasemia kotiin. Näin. Sitten otetaan tämä irti. Ei me nyt ladata tällä tän enempää, kun meillä on tosiaan tuossa tuo webaston latausasema olemassa myös, niin käytetään mieluummin tosiaan tätä, niin saadaan sillä 11 kilowatin teholla sitten virtaa. Nyt kun pistetään tämä tuohon kiinni ja käydään kahtomassa, että mitä tää auto sanoo, laitetaan tonne 100% toi latausraja taas ja niin het muuttu nuo lukemat tossa, että taiskin nyt sitten ladannut jo tänä iltana kello 21.52. Ja tosiaan ainoa vaan tuossa näkyy, että vaan 3 tuntia ottaisi nyt aikaa ladata 100% tuosta 46. Että tosiaan tuo kyllä toi tommonen tehokkaampi latauslaite niin säästää aikaa ja hermoja aika kovastikin. Että kyllä se on ihan kätevä olla olemassa. Eikä nuo nyt tänä päivänä paljon enää maksa, että tosiaan niitä voimavirtapistokkeeseen kytkettäviä 11 kilowatin latureita taitaa tänä päivänä jo saada. Saako parhaimmillaan vähän alta 300 €, että en pitäisi sitä enää ollenkaan pahana hintana
latauslaitteelle kotiin. Mut joo, mä otan nyt nää johot täältä irti täältä sähkökaapista ja näin. Mut tämmöstä tänään ja ei mitään. Jatketaan harjoituksia. Moikka!